Moikka! Mä unohdin sen tuossa videolla mainita, että siis mä ajattelin kertoa teille, että käykää kommentoimassa juuri teidän inhokki ja lempiherkkuja, koska mä ajattelin tehdä video, missä maistelen teidän inhokki ja lempiherkkuja, joten käykää nyt ennen kuin katsotte tätä videoa yhtään pidemmälle, niin kommentoimassa se. Ja mä linkkaan Furryn kanavan tonne alas ja saatte tietää sitä vähän pidemmälle, kun katsotte tätä videota, ja mennään nyt siihen videoon. Eli moi vaan kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Me tehtiin Furry Pet Shopsin kanssa slime trade. Tässä on se paketti ja te näette jossain vaiheessa videon sen kanavalla, mutta voin linkata sen sitten tuonne alas, kun hänellä on se video valmiina. Mutta okei, voin jännittää pikkasen. Oh, cool. Hei Melabu, oli superkivaa tehdä tää trade. Toivottavasti pidät pakettini sisällöstä. Sori huonoista ekstroista, ei oikein ollut mitään. Mikään ekstra ei ole huonoa. Katsotaan nää slimeit. Vaikka sit viimeisenä. Ja katsotaan nyt ensin, että mitä täältä oikein löytyy. Täällä on tekolunta. Siis oikeesti mä en oo ikinä löytänyt missään tekolunta, joten tästä mä oikeesti pidän. Tää on ihan oh my god. Oikeesti tää on söpö. Tää on hieno. Mä voisin nyt kattoo ensin, että mitä täällä on. Täällä on täällä on sellainen helmi. Täällä on varmaan... Katsotaas. Täällä on pieni olio. Mä vähän katson näitä sitten tarkemmin kohta. Tää on tällainen... Tää on ihanan näköinen. Tää on mun mielestä tosi söpön näköinen, kun tää on tikkareista. Tää on Chupa Chups. Ja siis Chupa Chups tikkarit on tosi hyviä muuten. Sitten mä en ole varma, että mikä tää on. Täällä on nää on kyniä, jotain tiedättekö petsikyniä. Ja sit joku, se on varmaan kumi, en ole varma, mitkä se on kumi. Mä siis varmaan aloitan petsikeräilyn uudestaan. Mä yhdessä vaiheessa ne oli vähän silleen, ja nyt se on sitten taas kiva, joten sen takia. Sitten täällä on tällaisia pikkusia paketteja, joita me voitais nyt sitten availla. Ja sitten tällainen, jota on aika painava. Ja karkkipussi. Karkkipussi. Oikeesti. Kiitos. Sika paljon. Sitten täällä on tällaista ihanaa paperia täällä pohjalla. Mutta nyt avataan näitä paketteja vähäsen ja katsotaan mitä niissä on. Näissä ei taida olla mitään numeroita. Joten avataan näitä vaan tällä. Mä voin ottaa vaikka tästä pienimmästä. Mä en tiedä mitä on ollut paketteja. Mitä sä nyt on? Se on paketti, mutta voi lisää paketti. Mutta on joku pränkki oikeesti. Tää on oikeesti joku pränkki. Niin pieni tai pränkki. Joo, tässä lapussa varmaan lukee prank. Prank XD. Toivottavasti nyt olisi kaikissa ei lue prank. Tässä ei varmaan ole. Otetaan tää. Toivottavasti täällä ei mitään rikkiä enää menevää. Oi. Täällä on ihan värisiä poljetteja. Täällä on vähän tuollaista pronssista. Sitten täällä on tällaisia erivärisiä. Tai tällaisia vähän erivärisiä. Tällaisia hopeisia. Ne on tosi ihanan näköisiä. Kiitos. Ne on tosi ihanan oikeasti värisiä kaikkea. Tää on aika painavaita. Me voitais ehkä avata tämän seuraavaksi. Mitä täällä on? Silmän pehmentäjä, ei sisällä myrkkyä. Eli tää pehmentää slimea. Oi, kiitti ihan sikana. Siis oikeesti ihan sikana kiitti. Koska mun kaikki slimeit tosi kovia ja kaikkea tällaista, joten kiitos.
tällaisia ihanan näköisiä. Täällä on tällaista sinistä glitteriä. Ja sitten täällä on niinku sinisiä ja niinku näitä, onks nää nyt pinkkejä vai punaisia, mutta niitä oikein molempina, niin tällaisia ihania tähtiä. Niin nää vois olla vähän niinku glitter, mutta näitä glitteriä niin koristeita kautta paljetteja, koska paljetit on eri asia. Ja ei ne ihan hileitäkään oikein. Mutta sitten täällä on viimeinen tällaisen kääritty paperi juttu asia. Oi, meillä on siis oikeasti näitä samoja. Ja mä en ikinä maistanut näitä. Ja sitten vielä tämä hyvin teipattu ystäväiseni ja tälleen. Katsotaan mitä täällä on. Tää on tekohiekkaa. Tai sellaista niinku... On tää tekohiekkaa, oh my god. On tää siis tekohiekkaa. Tää on niinku tällaista... Tää pikkasen tarttuu käsiin, mutta yleensä tekohiekka tarttuukin käsiin, jonka takia en sitä näyttele. Mutta siis oikeesti nämä ekstrat ei ollut huonoja. Mulla ei myöskään ikinä ollut tekohiekkaa, joten tää tekohiekka-juttu asia, mitä tää nyt onkaan, on ihan super cool ja ihan super ihanan väristä kaiken lisäksi. Joten kiitos ihan hirveästi sulle Furru, että halusit tehdä tämän mun kanssa. Ja siis tästä ja tästä mä oon kaikista innoissaan, koska siis mun slimit on aina kovia ja mulla ei ole koskaan ollut tekolunta. Joten kiitos tosi paljon. Ja nyt me mä voin kohta vaihtaa vähän tätä näkymää ja leikkiä näillä silleen, että se on tossa pöydällä. Siis täällä oli jotain. Täällä oli tällainen ihana niinkun, niinkun perhonen tai tällainen. Vähän niinku charmin tapainen. Tää on tosi hyvä slime. Tää on tosi hyvä slime. Tässä vähän ehkä tää glitter tarttuu käsiin tai silleen. Ja tää on ehkä pikkasen tarttuvaa, mutta siis tää on muuten tosi hyvä slime ja tää on tosi kivan värinen. Näillä slimeilla, tän nimi oli Hair Slime, tää niinku on Hair Slime. Mä voisin lopuksi näyttää tässä pöydällä, että mitä mä teen. Ja voin lopuksi tehdä myös pientä ASMRia noilla slimeilla, mutta sitten täältä löytyy Golden Slime. Vähän jännittää tämä. Golden Slime. Nyt ihan varma, että mistä slimeista se puhuu, että on pikkasen kova. Tää on ehkä vähän kova, mutta tää tuoksuu tosi hyvältä. Mä en tiedä miten, mutta siis tää tuoksuu tosi hyvältä. Mä voin vähän koittaa tehdä tuota slimein pehmentäjää pikkasen. Mutta tää on tosi ihanan näköinen oikeesti. Tää on niinku kultaista. Tää on ehkä vähän tällaista, että tää ei oikein veny, mutta ei haittaa. Tää on pikkasen kova, niin musta tuntuu, että tää on se kova slime, mutta tää slime voi olla vielä kovempi, joten me ei tiedetä. Mutta tää oli ihanan näköinen oikein. Ja sitten tämä kolmas slime. Ei, toi äsken oli varmaan se kova. Siis tää on näkötapainen. Tällä ei ollut minkään näköistä nimeä tai sellaista. Oi, tää on siis sellainen pehmonen tai sellainen niinkun... Tästä kuuluu oikein ihanat niinku tällaiset tosi pehmeät äänet. Tää venyy aika hyvin. Ja tää on muutenkin tosi ihanan näköinen. On oikeesti tosi ihanan näköinen. Toi oli tosi ihana slime. Näille slimeille mä annan nyt arvosanat ja sitten näytän tuossa vähän sitä ASMR-juttua. Ja sitten mä voin vielä nopeasti näyttää, että mitä tää sisälsi sellaisella niin kuin musiikkieditillä, joten aloitetaan. Slimeit teille. Silleen tossa mun pöydällä. Ja annan arvosanat sitä. Aloitetaan.
Eli tosiaan tälle slimeille mä haluan antaa 4/5, koska tää on tosi hyvä slime, mutta tää on vähän tällainen tarttuva. Ja tästä irtoilee nää hileet, mutta tää on tosi hyvä slime mun mielestä. Sori, tää oli äsken väärinpäin, mutta siis tälle slimeille mä haluaisin varmaankin antaa... Okei, mä annan tälle 5/5, koska mun mielestä se ei ole mitään pahaa. Tää on ihanan värinen, tää venyy ja tää on tosi pehmeä. Ja tää on ihan tällainen niin kuin, vähän tällainen muovailupahamainen, tai miten se sanoisi, on tällainen tosi pehmeä ja hennon tuntunen. Ja tää on mun mielestä tosi kiva slime. Ja tää tuntuu vähän samalta kuin tässä, tähän olisi laitettu perunajauhoja, en tiedä onko, mutta tää tuntuu vähän samalta. Mä tykkään siitä, kun slimeen on laitettu perunajauhoja, jonka takia tää tuntuu ihan siltä ja tää on tosi kivan niin kun tuntunen sen takia. Joten tää saa ihan 5/5 tän väristä ja muutenkin tästä, kun tää on niin ihana. Tää slime saa 3/5, koska tää on silleen ihan venyvä, mutta tää on kova ja vaikka tän korjaisi, niin tää tulisi aina sit kovettumaan uudestaan. Joten sen takia siitä tulee 1 miinuspiste ja sit siitä, että hän ei oikein tuu nää sormenjäljet. Niin siitä tulee 1 miinuspiste, mutta tää on tosi kivan värinen, tää venyy, tää on myös kivan tuntunen ja tää tuoksuu myös aika kivalta, joten sen takia. Ja on tosi niin kiva slime, että kun tätä vähän korjaa, eli laittaa tyylihammasta tätä, että tästä tulisi vähän pehmeämpi ja sitten tuota slimein pehmentäjä, niin tästä tulee tosi hyvä slime. Joten, joo. Kiitti vielä tosi paljon Furulle tästä ihanasta kokoelmasta tai tästä kokonaisuudesta. Nää tulee käyttöön, tää tulee käyttöön, nää tulee käyttöön, tää tulee käyttöön, tää tulee käyttöön. Ja nää niin kun lisäjutut täällä, nää ihanat pienet kaikki täällä. Tää ohi ja tää helmit on tosi kauniit. Sitten tää ihana, minkä voi ottaa tyyli avaimen tai jotain. Ja sitten nämä kynät ja kumi. Kiitti ihan sika paljon. Ja sitten tietenkin nämä karkit ja kaikki tällaiset kivat lisäjutut täällä. Sekä tietenkin itse slimeit. Mä kiitän sua ja mä toivon, että sä tykkäsit siitä mun paketista. Ja että se olisi tosi mieluinen ja silleen. Mutta kuitenkin. Me nähdään taas seuraavassa videossa. Moikka!